Charging. Kato hetkonen, onko muuten napsu? On muuten jumalauta napsu, mikä tää on? Hetkonen, katohan. 1200, okei. Okay. Tommonen pari tuhat X, juu. Tommonen 1200. Tai nyt edes bonus, niitäkin tarvittais. Bonushunttiahan tää on. Oho, kato. Kato mikä base game. Jätettekö me pohjalle, on meillä sen verran huono huntti. No Lost Relic tuli, eiks tää se paras? Mielellään niitä vintejä tarvittais nyt. Enemmän kuin ykkösen. No hetkonen. Eikös tää jo oo yllättävän iso kasa vintejä? Niinku just näin. Just näin. Juu. Annappa sinne joku nätti linja. Juu. Juu, siinä on muuten Justiisa, 1000. Hyvä. Tämmösiä vaan lisää. Siinä oli toinen napsu kyllä tänne. Hello YouTube. Hello. Tylsäksi käypi pelejä. No kaikki bonukset saatu nyt tästä sitten 50 giga sisään, juu. Jos Vitmon olisi lauikkeisiin varmaan menisikin. No joo, no siitä semmonen 3 kesken. Yläriviä vaan kansa. Okei. Tarvis tohon loppuun ja alkupeleen, jos linja sais tuon. Kun muutamalla linjalla mennään. Hyvä. Pystyykö se alku ja loppu heittämään? Eikä se on pelkästään tuohon keskelle noita heittää? Tää on tosi lämpimänä, juu 50 kiekkaa. Kaikki bonukset läpi. No nyt kävi 2 linjasta. Hyvä, 3, 5, 6. Se on jo 200, se on tämäkin. Tosi hyvä tämäkin. Eli 3 tonnia. Hyvä 32. Anto kiekko takaisin ja dueli, okei. Tää on kyllä tosi lämpimänä tää peli tänne. Juu. 3 versus 3. Ei avannut yhtäkkiä. Unlucky. Nyt sillä kävi. No tuo kävis joo. No ei se avannut viimeistä, mutta silti nais hyvä. 4. Nyt periaatteessa kaikki auki, niin tää on oikeesti hyvä. Tää on hyvä nyt jo. Juu, sensationaali. Sieltä tonni lisää, anna vaan vittu. Anna vaan. Ja 50. Ei saa kiinni. Ei saa kiinni. Nyt on aika hyvä, nyt on kyllä aika hyvä. No kyllä me periaatteessa se arvonta voidaan kyllä tehdä jokunen. Niin sit on kyllä aika varma jo, jos 5 tonnin tää vielä noussut. Hyvä 25 käypi 4.
Annetta vielä se 20 spinniä, jos tää vielä antais bonus. Ei se kyllä välttämättä anna. Antaa kysellä, ei tuu minun hätä. Tuli shoot duck. Sitä mitä tässä just mietinkin kans. Periaatteessa. Pommi osu. Hyvä. Tää on jo voittoosta nyt helposti. No 500, eikö siitä on kumminkin 200. Hyvä. 207 ja 60. Niin. Oota vaan kun se itekin täyttää 18 niin. Aloita lopusta vildien antaminen sit kerralla vaan 1, 2, 3, 4. Ei se ikinä jatka tonne. No 4. Saako 5 kiinni? Tää olisi profiitti osta heti. Hetkonen, saa se muuten oikeesti kiinni. On. Okei. Ei mene 6, mutta on tää nyt silti hyvä osto, joo. No nyt se antoi meillekin ottaa vähän isompi. Ei ikinä ota tuota kiinni, mutta nyt otti. Hyvä. Sitten Eager Beavers.